No silloin kun me lähdettiin kilpailuttaa kiinteistöhuoltoon, niin meillä oli tietysti montakin eri vaihtoehtoa, josta valita. Ja kyllä siinä niin kuin sen itse kilpailutusprosessin aikana jotenkin Aren ennen kaikkea tuo talotekninen osaaminen oli semmoinen, joka meidät vakuutti. Toki sitten myöskin hintakilpailukyky. Ja sitten se myyntiprosessi oli hoidettu meidän mielestä niin kuin tosi laadukkaasti alusta loppuun. Se oli meidän yhteistyön aloitus ja yhteistyöhän on jatkunut myöskin hyvin laadukkaana siitä eteenpäin. SSOn kanssa yhteistyö aloitettiin 23 helmikuussa tuottamalla alkuun taloteknisiä huolto- ja kiinteistöhoitoja. Silloin kun me aloitettiin tämä yhteistyö, niin me käytännössä luvattiin asiakkaalle, että tuodaan heille niin kuin ARE-asiantuntijuutta näiden niin kuin peruspalveluiden lisäksi. 1,5 vuoden päästä ruvettiin pohtimaan, että miten me voitaisiin meidän energiatehokkuutta ja ennen kaikkea meidän vastuullisuutta parantaa. Me haluttiin semmoista asiantuntijuutta ja vahvaa kumppania, joka pystyy tuomaan meille niin kuin uudenlaisia ratkaisuehdotuksia. No tietysti lähtökohta oli se, että näiden investointien tulee olla kannattavia, eli niistä täytyy olla järkevä takaisinmaksuaika, mutta sen lisäksi niin meidän täytyy tunnistaa se, että meidän päästöt vähenee ja myöskin sitten meille tulee siitä eurosäästöjä ja että me pystyttiin siirtymään enemmän sähkön käyttöön, joka on meille päästötöntä S-ryhmässä. Varmaan niin kuin suurimmat haasteet oli noissa meidän liikenneasemissa, jossa lämmitykseen käytettiin öljyä ja niin se tietysti fossiilisen polttoaineen käyttö on aika luontoa kuormittavaa ja sitä oltiin pitkään pohdittu, että pystyttäisikö me korvaamaan jotenkin se lämmitysmuoto. Sitten meille valikoitu 2 liikenneasemaa ABC:tä ja kauppakeskus Lohi ja sitten meidän hotelli Rikala tuo Salopäässä. Tämä kauppakeskus Lohi, joka oli itse asiassa koko S-ryhmän ensimmäinen hiilinegatiivinen kiinteistö, on sitä edelleenkin. Ja tämä on saanut Green LEED-sertifikaatin, mutta me tunnistettiin kuitenkin Aren kanssa myös se mahdollisuus, että täällä olisi erittäin suuria mahdollisuuksia hyödyntää hukkalämpölähteitä vieläkin paremmin. Ehkä itseäni eniten aina näissä hankkeissa yllättää, että kiinteistö oli todella tuore ja kaikki asiat kunnossa, hyvät lämmön talteenotot, mutta siitä huolimatta energiankierrätyksellä saavutettiin valtavat säästöt. Todella kallis kaukolämpö edesauttoi sitä, että takaisinmaksuaika oli todella lyhyt. Meillä oli myöskin toinen vaihtoehto siinä mukana, eli meillä oli yksi toinen tarjous. Ja sitten me otettiin meidän omat suunnittelijat mukaan tähän energiatehokkuushankkeisiin ja me löydettiin yhdessä kyllä semmoisia uusia ja vakuuttavia ratkaisuja. Ja se oli ehkä se, mikä sitten johti siihen, että päädyttiin Aren kanssa tähän avaimet käteen palveluun. Nämä on varsin niin kuin kompleksisia ja vaikeita ja saattaa olla myöskin hyvin pitkäkestoisia hankkeita, jos lähdetään ihan siitä, että aloitetaan suunnittelu niin kuin nollapisteestä ja sitten kilpailutetaan, niin äkkiä meillä menee vuosi tai puolitoista siihen. Mutta tässä jotenkin niin kuin haluttiin myös, että nämä hankkeet lähtee nopeasti liikkeelle ja siinä matkan aikana pystytään myös reagoimaan sitten tarvittaessa, jos huomataan jotakin, että suunnitteluissa pitää tehdä muutoksia. Siitä kun saamme yhteydenoton ja tiedämme mihin kiinteistöön alamme energiaremonttia suunnittelemaan, 2-3 viikon sisään meillä on tiedossa energiansäästöpotentiaalia ja kustannukset hankkeelle ja todella usein alle puolen vuoden ensimmäistä kontaktista meillä on hanke valmis ja säästöt syntyneet. Toteutusvaihe meni just sillä tavalla, kun se oli suunniteltu, mutta ehkä semmoinen, minkä haluaisin nostaa siitä esille, niin oli nimenomaan se sisäinen ja ulkoinen tiedottaminen sen hankkeen eri vaiheiden aikana. Ja siitä me saatiinkin meidän vuokralaisilta sitten positiivista palautetta kyllä itse asiassa kaikissa niissä meidän kohteissa, jossa näitä energiahankkeita vietiin läpi. Ja myöskin sitten ne häiriötilanteet, joita tämmöiset remontit aina aiheuttaa, niin ne suunniteltiin myöskin tarkkaan ja pyrittiin sillä sitten minimoimaan se, että liiketoimintaan ei tule häiriöitä ja mun mielestä me onnistuttiin siinä varsin hyvin. Kun hankkeessa on vain yksi sopimuskumppani, saadaan häiriöt pidettyä minimissä ja toiden yhteensovittaminen on paljon helpompaa kuin usean toimijan mallissa. Kun me tehtiin sopimus tämän hankkeiden toteuttamisesta, niin me haluttiin myöskin tämmöinen niin sanottu takuu. Nyt niitä seurataan näitä kaikkia kohteita kuukausittain. Me saadaan siitä raporttia, että miten tämä investointi on onnistunut. Ja ainakin tämän kauppakeskus Lohen osalta niin on selkeästi nähtävissä, että kaukolämmön kulutus on tippunut. Toki vuoden aikakin saattaa siihen vaikuttaa, mutta tulokset on ollut itse asiassa positiivisempia kuin mitä oli ne laskelmat. Ja myös muissa kohteissa, missä oli fossiilista polttoainetta, niin toki hiilidioksidipäästöt on siellä poistunut ja sähkönkulutus hieman lisääntynyt, mutta kustannukset näyttää siltä, että ollaan pysytty siinä alkuperäisessä investointilaskelmassa. Kutsusin niin kuin paremminkin, että tämä on tämmöinen strateginen kumppanuus asiakkaalle, eli me käytännössä vapautetaan SSO toteuttamaan omaa liiketoimintaa ja me autetaan siinä, että se on keskeytyksetöntä.